Moro tosiaan kaikille, se on Airminecraft 10 täällä. Tänään me tehdään tier list, eli ränkätään parhaat Minecraft-serverit. Eli lähdetään tosiaan Minehutista. Aika perus Minecraft-serveri. Pistit siten, että voi ainakin tehdä sillä omia Minecraft-servereitä. Et se on tosi kiva. Toisinaan se serveri itsessään ei ole mitenkään kauhean ihmeellinen. Esimerkiksi se parkouri niin on aika tylsä ja ei mikään kauhean uniikki. Että mä ottaisin sen tonne B-tierille, koska se ei ole mikään kauhean ihmeellinen serveri, mutta pisteet siitä tosiaan, että sillä voi tehdä omia servereitä. The Hive. Mä ite muistelisin, että taitaa olla Bedrock-serveri. On tullut pelattua ainakin Pocket Editionilla. Tääkin on silleen, tää on aika perus minipeliserveri, ei tääkään mikään kauhean ihmeellinen. Mineplex. Tää ei kyllä näe ollenkaan tää logo tässä. Sehän lopetettiin nyt lähiaikoina. Tai no, on siitä varmaan melkein vuosia, mutta on tää kyllä sen verran legendaarinen A-tierille. Se Lifeboat. Mä oon kyllä kuullut, että ei oo mikään kauhean hyvä serveri. Two builders, two tools. Mä en vaan näe mitään järkeä tällaisessa anarkia-servereissä. Se konsepti ei vaan toimi mulle. Sitten Build the World. No, nyt kyllä täytyy sanoa, että on nähty niin paljon vaivaa, että se tulee S-tierille. Sitten Winecraft, tai mikä tää Winecraft. Siis tää on kyllä aika uniikki idea, että tuodaan roolipeli Minecraftiin. Niin onhan tuosta nyt pakko sitten antaa pisteitä, kun onhan se niin eeppistä. Sitten Hypixel. No, tän te varmaan tiedätte. Ehdottomasti S-tier. Tää on kaikkia aikojen parhain Minecraft-serveri, joten se varmaan menee tonkin edelle. Siinä on tosiaan mun Minecraft-serveri tierlista. Ja tosiaan käykää tsekkaamassa Build the World ja Winecraft. Ne on tosi hyviä. Mä en kyllä varmaan lausunut ollenkaan oikein, mutta ihan sama.